Thank you.
Thank you.
Tervetuloa Pyynikille ja tervetuloa naisten korisliigan otteluun Tampereen Pyrintö Forssan alkuun. Pelaajan esittelyihin Forssan alku edellä. Kokoonpano 1. Sara Rokkanen. 2. Mimmi Kaula. 4. Nenna Lindström. 5. Jade Viga. 7. Kaisa Pirttinen. 10. Silja Viita. 11. Bre Gunnels. 14. Jemina Airaksinen, kapteeni. 22. Kaira-Liisa Tominas. 23. Tetherian Thompson. 24. Tiia Talonen. Ja valmentajina Juri Heinämäki sekä Antti Halonen ja Teet Tome. Tervetuloa Tampereelle ja Pyynikiltä. Pyrintö! Kokoonpanolla 1. Rayleigh Richardson. 3. Ellen Järvinen. 9. Iina Keskisaari, kapteeni. 13. Emma Törnsburg. 15. Niina Sedan. 23. Kenisha Williams. 24. Lea Pettinen. 25. Terror Reed. 28. Annika Ahonen. Ja 30. Pilka Gilli. Valmentajina Petteri Molenius sekä Markus Ketola. Ottelun tuomitsevat tänään Matti Eskola, Nikolaus Jonadis ja Alejandro Jimenez Martín. Tervetuloa katsojat niin paikan päällä kuin kotikatsomoissa ja pian mennään. They know, they feel, they're at, and they're shaved. They heard, I'm
erittäin lyhyt katsaus sarjataulukkoon. Pyrintö lähtee tähän otteluun sieltä 5. Voittoja 5, tappioita 5, eli siinä on 5-5-3 suora. Porsan alkuu sieltä 8, 4 voittoa, 3 tappiota. Ja ihan tuoreeltaan viimeisissä peleissä voiton kootterista ja toposta. Thank you.
Yeah.
Heitto torjutaan, torjutaan, on nähnyt, Pyrinnön pallo. Thank you.
pallo Talonen. Sekuntia. Ensimmäinen neljännes takana ja ollaan lukemissa 18.20. Virheet Pyrintö 2, Forssan alku 5. Pistetilanne siis 18.20. Ensimmäisen neljänneksen levypallot Pyrintö 8, Forssan alku 13, syötöt 3-2, menetykset 7-5, riistot 1-2, torjunnat 4-1, virheet 2-5. Poiminta tuolta syksyn alkupuolelta. Joukkueet kohtasivat 5. lokakuuta, jolloin Pyrintö oli 5 pistettä parempi. Ottelu pelattiin Forssassa 90-95 numeroihin päädytty.
Pyrintö syö pointtiin väliin. Siinä 2 pistettä vielä. Virhe on sanottu 10. Viita, ensimmäinen henkilökohtainen hyökkäys. Aikaa 16. Tekninen virhe, Forssan alkupäävalmentaja Heinä.
Tekuvapari sisään, tilanne 2-1-2-4. Rokkanen kentälle tämän episodin jälkeen. Toista neljännestä jäljellä 7-20. Pallo Richardson. Richardson. 3 pisteen. Ja kolkilla pelitasoihin. Sitten pelaaja vaihto Pettinen penkille. Reed kentälle. Pyrintö 25 Reed ja viivalle 11 Gunnels. Jälkeenkin peliä jatketaan numeroissa 26-33. Pyrinnän pallo ja 5,5 minuuttia jäljellä toista neljännestä. Torjuntaan Gunnels, pallo kuitenkin takaisin Reed, 2 pistettä.
listaksi osapuolina Airaksinen Keskisaari. Pallo jää Pyrinnölle ja yhteys aikaa 14. Thank you.
siihen. Voisi sanoa, kun yksi Rokkanen kolmas henkilökohtainen pelaajavaihto ja Pyrinältä sisään kahden, Los Williams, alulta sisään Lindström Tomingas ja ulos Rokkanen viiva. Viivalle Järvinen, toista neljännestä eleillä 2-19. Sisään Gunnels ulos, tämä siis alupelaajavaihto, Pyrinnöllä 14 sekuntia. Syökkäysaikaa. Löydy pallo Richardson. Kakkonen pussii Richardson, tilanne 3-9-40. Iso piiska, korkeata, kovaa, torjutaan Richardson, mennään aika lisälle. Alupallolla jatketaan toista neljännestä 1-2-6. Virhe Pyrintö 28. Ahonen ensimmäinen henkilökohtainen ja joukkuevirhe nyt Pyrintö 4. Thank you.
Keskisaarin häviö. Levypallo.
surahtaa sun merkiksi siitä, että lähdetään kohti kolmatta neljännestä ja lähdetään pistelukemissa 39-43. Rebounds tilastoa Pyrintö 21, Personal 23. Syöttöjä 7-8. Merkitset 12-8. Riistot 2-4. Blokit 7-2. Korjaan 6-2. Ja sitten ollaan valmiita. Korsanalun sivurajalla. Gunnels Veikka. Sisään Rokkanen Airaksinen ulos, Lindström Viita.
Pyrinnön hyökkäyspäässä. Jatketaan Pyrinnön pallolla 13 sekuntia hyökkäysaikaa. Thank you.
Tuossa on alku 10 Viita ja viivalle Bridges.
palla torisun tilanne muuttuu. Tiistaksi suunta oli näyttää Pyrinnön hyökkäyssuuntaan ja hyökkäys aikaakin 14 sekuntia. Ulos Törklund.
Ottelun kellossa jäljellä 5,7 sekuntia. Pyrinnän pallo. Päätöraja. Levypallo Rohkanen. Kolmas neljännes on heitelty ja edetään lukemissa 56-64. Levypallo,
kautta Greenille. Ja Forssan alku aloittaa etukentällä, eli 14 sekunnin hyökkäys. Sisäsyttö kuitenkin takakentälle, eli tilanne kääntyy Pyrinnön palloksi. Thank you.
Tasakaan 5. Thank you.
Virhe Forssan alku 24-5. Sisään Viita, Pekille Rokkanen
Pyrintö ottaa yhden pisteen. Keskeisellä onnistumisellaan Richardson uudelle 10-luvulle tasassa 40 pinnaa. Alustikin!
virhe keskisäärin ensimmäinen, vapari molemmat sisään. Neljännes jäljellä minuuttia 7.
Gunnels kaventaa vapaudella, Pyrintö johtaa kolmella. Virhe. Alun numero 5, Veikan viides virhe, viivalle Williams. Veikan tilalle Rokkanen. Ottelukellossa 20,9. Levypallo on Viita. Peli on tasoissa, 8-4, Pyrinnön pallo hyökkäyspäädyssä availemassa sedän. Turvallista kotimatkaa ihan kaikille.